tämmönen BMX. Me tehdään tällä kohta temppuja, mutta jumalta hyvä näyttää. Se 2 tappia, se puuttuu jarrut, niinku huomaatte, käsijarru on rikki. Sitten ei pitäisi oikein ole muuta vikona. Sitten tapit on hävinnyt, sitten 2 tappia. Tässä on Niko ja tässä olen minä, Alex Ollinen. Sitten videon lopussa voitte äänestää, kumpi on parempi. No, aloitetaan. No okei, tässä siis Niko tulee tuolla BMX:llä kovalla vauhdilla. Sitten se hyppää tosta. Okei, no hyvä hyppy Niko, nyt on mä. Siellä Ake tulee. Hän nyt hyppää sama hyppyn kuin mä. Siinä hän hyppäsi. Se meni vähän huonosti, mutta ihan sama. Okei, Niko tulee. Hei, hän ei ole kypärää. No, ei välitä pienestä. Nyt Niko hyppää, hieno hyppy. Nyt löin Niko kunnolla, hyvä! Aket. Siinä Ake vähän keuru, mutta ei ihan saanut hypättyä. Okei, siihen se meni ja hienosti siitä. Mulla meni tää vähän pienen, mutta toinen kaveri yrittää samaa. Eli hän lähtee, Niko, tuu alas. Tuo pimuksen vähän silleen outo, kun se pitää kääntää tulla kovasti, kun tää on aito, niin tää on vähän jälkeen. Ei oo harjoitus. No, Niko lähti. Hyppy siinä. Hienosti Niko. Okei, Niko teki tässä niinku tappi frunkin. Sen pitää laittaa niinku jalkatoora tohon tapille. Okei, toi on hirmu vaativa temppu. Äänestättekö Niko Ollilasta? Hyvää BMX. Vai Alex Ollilasta? Minä tein vähemmän temppuja, mutta olen silti hyvä.